täytyy kyllä sitä antaa tunnustusta eräälle komikolle, Jack Whitehall, joka aika hyvin näitä Britannian ja Amerikan eroja ruoti. Ja nyt saa nuorempi väki auttaa mua siinä, koska aina kun mä sanon, että mun Facebook-syötteeseeni tulee näitä tällaisia komikoiden juttuja, niin se on kuulemma niitä sellaisia, mitä tulee siis niinku videoina. Ja, no välillä silloin työpaikkailmoituksia sun muita, mutta tämä Jack Whitehallin setti oli siis yhtenä semmosena. Ja, no se setti meni suunnilleen näin, että hän niinku ruotii sitä, että amerikkalaisnainen tulee ja sanoo hänelle, tai amerikkalaisnainen sanoo toiselle, että oh my god, did you see Larry? He had 4 glasses of wine during dinner. Elikkä siis, näitkö sinä Laurin, hän joi 4 lasista viiniä ruuan kanssa ja jouluna. Eli suomelle tuli välttämättä aina meidän ihan samat rauhan kuin briisi. Anna mä päätän siitä! Me on vaan tässä 30 vuoden kokemuksella oppinut tällä, että kaikki aina ymmärrät hommia. Kyllä mä käännän, jos toimii. Tämä käännös toimii. Kumpi puhuu totta? Niin se sitten jatkui näin, että hyvänen aika, että jos joku Britanniassa juo vain 4 lasillista viiniä ruoan kanssa, niin hän on kuski sinä iltana. Sitten vähän kommentteja halutaan Englannin jalkapallon menestyksessä MM-kisoissa. Sekö olet vanha futismies? Minusta pärjäs yllättävän hyvin. En mä usko, että kukaan odottikaan, että olisi päässyt pitkälle, mutta sentään aina pääsevät kisoihin. Se on hyvä ja pääsevät melkein finaaliin, niin sehän on tosi hyvä. Että oikeastaan siis niin on yksi semmoinen huvittava, en olisi ikinä uskonut, että olisin käynyt äitini kanssa keskustelua jalkapallosta millään tasolla, niin oli finaali ja äitini soitti ja mä sanoin, että no mä tässä nyt katselen tätä jalkapalloa ja ei helvetti, Ranska just kavensi. Äitini sanoi, että no mä oon Ranskan puolella, niillä on niin kaunis kieli. Ranskan kieli on niin ihana. Ja sitten mä olin sillä, että joo, mutta kyllä Argentiina nyt kyllä tässä voittaa, että kyllä mä oon niin kuin Argentiinan puolella, niin kyllä niillä on aika saada se toinen mestaruus. Sitten Ranska tasotti, niin lähetin sitten tekstiviestin äidilleni, niin että hei, Sakle löytti tasotti. Merde! Eli voihan paska. No, sitten kävi semmoinen tilanne, että mun piti käydä sitten jollain asialla ja vaihdoin siis osoitteesta A osoitteeseen B ja siellä sitten sama matsi jatkuu vielä edelleen ja ehdin just rangaistuspotkukilpailuun, niin kyllä se aikamoinen yllätys sitten oli, että niinkin kauan sitten Ranska niin kun kesti ja viivytti sitä taistelua, kunnon viivytystaistelua kävi. Ja voin kyllä todeta, että Ranskalla ja Suomella on sikäli yhteinen juttu, että niin kun urheilu-uutisoinnissa niin sitä korostetaan aina, että vaikka Ranska olisi jumpona, niin aina urheilutoimittajalle, ja Ranska sijoittui sitten kovasti siellä 161. Useimmiten jossain yksilölajissa, jossa ne ei pärjää kovin hyvin. Ja sitten voittajaa ne eivät sillä lailla kerro koskaan, että jos nyt Britannia sattui voittamaan siinä, niin ne oli sitä, että ihan siis se voittaja oli sitten ihan sitten sellaisen sivuolaan kohotuksena. Ja samahan se on Suomessa. Niin kun Suomalainen pärjäsi tosi hyvin, tuo voittaja oli sitten kuulee helposti sitä aikuisia mainittiin. Sankan ruotsalainen. Niin, se saatiin sitten jossain ruotsalainen, joo. No, ei siinä mitään. Argentiina, viva la Argentiina. Niin, kyllä Englanti vielä nousee. Aina minä niitä kannatan jalkapallossa ja sitten vaikein tilanne mulla on se, kun Suomi ja Englanti on vastakkain jalkapallossa tai sitten jääkiekossa, niin silloin mulla on aika aina parempaa. Joo, siis mä olen ollut tosi yllättynyt, että edes semmoinen matsi oli mahdollista nähdä, että Britannia ja Suomi olisi jääkiekossa vastakkain, niin ne vaan oli. Ja Markhan on vannoitunut Leicester-fani. Kerropa siitä Leicester-vuosista.
Siis nyt sä kyllä liioittelet. No, en ehkä kauhean paljon. Kyllä muistan, kun se veit Leicester aikojaan. Eli Leicester, valioliiga, futisseura. Joo, kyllä he ovat tarjanneet viime aikana tosi hyvin. Kävit se pelissä silloin, kun sä asuit siellä Leicesterissä? Yhdessä pelissä kävin. Joo. Se on se vannoutunut. Vannoutunut fani. Ja hei, loppuu. Hyvä brittivitsi loppuu. Semmonen, mikä pistää mietittää porukkaa. Että ei me heti hoksaan sen. Ei kukaan koomikko osaa. Sun paras on niin suuri. Ei mun nyt oo. Nyt ihan oikein tehtävä. Mun mielestä tuli. Kun pikku se on vuosien varmuus. Hei, no mä testaan sitä kuinka hyvä historiankin tämmösen. No niin. Ja tää toimii vain yhdellä kerralla. Nyt mä sanon, että toimii vain yhdellä kerralla. What do you call a pop music group that grew up near Big Ben? The New Kids on the Clock. Tää oli kunnon ysäri vitsi. Hyvä maa! Bändi on aina ollut nyykit sanottu. No niin, siinä suos. Tähän, niin. Tämä oli hyvä. Tämä oli paras. Joo, siis on eri ammattilaisurheilijoita, mistä sanotaan milloin mitäkin ja ketkä pystyis pyytämään naisen. Mä pyörin. Mitä kun haluat tuollaista? No tuu sieltä estraille sisään. No. Benny Hill tyyliin. Jäketies. Tattadattada. I'm loving you. Kuinka niin kuin missit seurustelee erinäisten ammattiurheilijoiden kanssa? Kuka seurustelee jääkiekkoilijoiden kanssa, seurustelee jalkapalloilijoiden kanssa, seurustelee mäkihyppäjien kanssa, mutta on yksi urheilijoiden, joka on täällä unohdettu. Ja ne on siis ammattisnookerpelaajat, koska kuka pystyy parhaiten tyydyttämään naisen? No, tietysti ammattisnookerpelaajat, kun hän tähtäilee tällä lailla koko ajan ylös kannassa kanssa, joka suuntaan, ja sitten lopulta iskee. Niin, siinähän se tuli. No. Vielä yksi! Mistä vielä skaupan päälle? Ei oo enempää.